ensimmäistä kertaa tälle reissulle tuli napauttua nyt perhokamat messiin. Ja tossa oli yksi semmonen koskipätkä, missä oli pelkästään perhokalastus sallittu. Niin katsotaan, jos sieltä joku taimen tai rautu saatais siiman päin. Sieltä tulee vähän jylhempi ränni tänne alaspäin. Aika syvä on tuo pooli. Hyvältä näyttää tämä. Vois melkein tähän keskittyä. No niin, sit mennään. Tahluukamat ekaa kertaa jalassa. Aloitusperhona valakone Tinseli Streameri, mikä tuo on. Katotaan, jännittää. Ai että, miten kaunis kala. Aivan uskomattoman komea taime. Ai että, tuntuu hyvältä. Ensin pinturilla ajattelin, että jos se siihen jysähtäisi. Ja sitten mä ajattelin ihan samat pakota streamerillä. Ekaan heiton, kun sain tuohon kiveen taakse, niin pammu. Aikamoinen peto se on tuo taimenkin. Siellä oli totta kaksinkerroin pikku taime. Haassa sulamassa. Ahneita nuo taimenetkin näköjään. Sen verran hyvin alako perhokalastuskausi kyllä, että tuolta tulee jatkossa enemmän tuota perhoa hyödynnettyä. Ai että. Onhan tää nätti laji. On muuten välillä kohtuu kuumottavaa olla yksin tuolla koskella, kun joku ankkara rääkäsee vieressä, niin ajattelitte, mikä karhu siellä nyt ryvyää. Vähän lisää jännitystä tähän hommaan. Sen verran kovaa tuuli oli. Mennään vähän tänne syrjempään. Hän tutkii sitä samaa jokea, missä oli eilen kalassa. Jos täällä näkyisi joku taime. Sen verran on huono keli, että en jaksa ottaa mitään ylimääräistä tuonne mukaan. Ajattelin, että syön sitten ruuankin heti tässä autossa. Pystyy kalastamaan rauhallisesti koko päivän. Sitten ei muuta kuin kamat niskaan. Ja noin. Tänään ajattelin ottaa koko sotisovan messiin. Mietin muuten tossa silloin kun tämän perhon valittiin, niin mietin, että onkohan liian iso perho tänne. Mut sen jälkeen kun perkkasin sen pienen taimen ja näin, että sillä oli se toinen taimen sillä mahassa, niin en kyllä enää epäily, vaan mietin, että pitäisikö laittaa vieläkin isompi tonne, että katsotaan mitä päivä tuopi tullessa. Hyvä välillä kun kävelee, niin muistaa välillä kääntyä takaisinpäin, katsoa, että miltä se maasto näyttää, niin jää muistijäläkin. Kaikki tommoset muurahaispesät ja muut on hyvä painaa mieleen. Niin. Pysyy kartalla. Nyt on. Ei kauaa tarvinnut onkia, niin
ensimmäinen mittakala. Laitetaan se siihen tikun nokkaan oottelemaan. Jatketaan hommi. Joo, melkein kaikki kalatapahtumat oli siinä samassa montussa, missä oli yksi hyvän koneista tuli heti alkuun silloin. Se lähti tuossa matkaan ja muut päästeli sitten takaisin. Hän tutkii, aika katsomaan tuossa eessä päin, loppuu tuo lupa raja-alue tuohon. Niin aika vähän tutkii, että miltä se näyttää tuo seuraava alue tuossa. Sen jälkeen sitten palataan tuohon sillä alle, missä oli eilen ja voisi käydä järven loppuliuolla sitten heittelemässä.